Niin. Siinä on nuorimmat tiposet. Ja emokana on siinä, niin. Mitenkäs se hautava kana, joko se alkas tehdä tuota, joko siitä alkas alta ilmaattu. Alta alkas ilmaattu. Pikku tiposia sieltä löytysköhän sitä kohta jo. On muuten aika äkäisen näköinen kuule. Ei antais kuule kuvata se kohta nokkassoo. Tuollapa on ne kuule kanalla. Kanat munnii tuonne toiseen kolloon vielä. Siellä on muutama muna jäljellä. Niin. Tässäpä tää nyt on nähty.